No niin, viimeistä yöhukia aloitellaan. Tää on sen verran aloittanut, että vei yhden koivukuorman tuohon. Kasparin terminaali. Ja joo. Tää pitäis uutta lähteä hakemaan. Uutta hakemaan, ei oo sen mitä kerkiä nyt. Taas vaihteeksi. Alkaa koneet tulla pois tosiaan saaresta. Siellä ei oo enää vissiin kun. Miten se oli? Onko enää ajokoneet jäljellä? Niin minä käsitin. Nyt taisi tulla äskettäin, se tuli minua vastaan. Tämä kääntöpaikalla ootti se moto minua siellä. Niin. Se taisi olla viimeinen moto, minkä ne äsken ajoivat sieltä. Saarista ulos se ajamalla toi, ja sillä oli se taukovaunu oli perässä. Lasetteli tuohon tulemaan, kun se sillä kuulosti olevan niin pitkä lavetti, että se ei taivu niissä mutkissa, kun mennään sinne jäätielle. Se joutuu ajamaan pois sen koneeseen. No tulleenhan se sillä lailla. On se koneen miehillekin vähän semmoista, miten se sanoo, vähän niinkö kerran elämässä hommaa, että meren jäällä saapi ajaa mehtakonne. Ei varmaan monen jätkän uralle satu semmoista mahdollisuutta, että saapii meren jäällä ajaa kämpän kanssa motolla. Joo. Joo, ei mulla tainnut tulla kuvattua enää sen jälkeen, kun sitä letkuhommaa siinä suoritin. Nähän kävi sen jälkeen vielä yhden koivukuorman ja sitten tein johtajalle 6 tukkikuorman. Se vaihdettiin täällä Kaaliksissa vuoroa, että kerkiä ajaa mahdollisimman paljon tuolta saaresta pois puita, niin se kävi sen viemässä tuonne luulle osahalle. Sitten kävikö se 2 kertaa vielä hakemassa tuolta saaresta sen jälkeen. Menikö niitä tänään? No niin, tietenkin useampi auto ajamassa. 13 tukkikuormaa, kun ne haki tuolta saaresta. Ihan hyvästi ihan sitä on liikkunut. Hyvästi on liikkunut joo puut. Melko nuoskana kävi keli, kun se aamulla oli 4. Mitä minä oli, kun me vaihdettiin täällä Kaaliksissa vuoroa. Sehän meni mulla. Ei mitä se oli. Varttia välillä 6, kun minä olin aamulla kotona. Pikapesu siinä ja Niin, siis kotiin meni silloin 4 astetta oli pakkasta. Ja se oli jälkeen 6, kun aloin nukkumaan. Vahto lähellä puolta 7 olla. Niin, 11 jälkeen, milloin minä kävin kusitauon pijin nukkumisesta. Ja siinä vähän syökäsin leipää, kun vähän hiukan. Ja se oli 0 silloin, taisi tulla lämpötila. No sitten 2:30, kun se oli. On 2:30 se taas jo. Heräsi sitten lopullisesti 4,9 astetta oli kotona lämmin. Ja nyt jo taas -1. Kuormaa tehessä, niin ihan yhtäkkiä vaan jysähti niin kylmäksi. Keli, täältähän se tuli
Joo, kyseli, että mihin, minne minä menen. Minä, että minä menen siihen vasemmalle haaralle. Kerkiä saada sieltä mahdollisimman paljon pois puita, kun teidän säästyy sillä suoralla niitä puita, kun sen vasemmalle tulee taas huomenna niitä eri yhtiöaatoja ajamaan. Niin siitäpä ei nyt ole rääppyä, niin yhtä soittaa hakkea sieltä aina niitä kuormia. Niin se on helpompi kuin ottaa nyt, kun siellä ei ketään ole. Niin minä ainakin hunteerasin sen. Sen homman, joo. Jäätie on kyllä, voi sanoa, että ei paremmasta väliä. Päivällä käynyt pikkusen niin semmonen, kun siellä on lunta, uutta lunta tullut ja nyt kun se kävi nollassa eikä ole satanut mitään, niin se tuli semmonen sievä sohjo siihen pintaan, että se juuri tuota renkaan kuvaa jäi siihen pintaan, niin tulee kuule pikkusen hyvä, kun se vielä on vähän nihkeä, niin pitää ajaa nyt eri jälkeä siihen, että se pysyy mahdollisimman sillään ja se pinta siinä. Polkea kunnolla sitä, niin tiedä minkälaiset kelit niin tuota ensi viikolle tullut ja appuloita alkoi varoittelemaan. Taas muistaa, että tangon oli viime yönä tarkoitus tankata vai ei muista. Onpa siinä vielä 294 kilometriä. Täällä oli tullut, vaan se oli tämä, joka tuli vastaan äsken. Sen ilmoitus, että on ulkona metsästä. No ne on robottivalot noissa henkilöaattossa. Helvetti, kun ne lyöpi aina. Tuossakaan pari, mitä tuossa 150 metriä etupuolella menee henkilöauto, niin jo sillä välin sytytti pitkät valot. No mitkä optiikkavalot ne on. Hyi. Semmonen. Katsotaan mitä tässä tuota hoksitaan. No joo, minä hoksin heti, että sitä jonkun verran tullut sitä vaatehommakyselyä, niin joo, teepaitoja on tuota tarkoitus alkaa tuossa suunnittelematta minkälaiset. Niitä ainakin on tulossa nyt kessaa vasten tosiaan. Tää kahto se lippalakkihommat, jos minä sieltä löydän semmoisen järkevän toimittajan, niin vois keksiä jonkun semmoisen nätin semmoisen vähän tyylikkään näköisen lätsän ilman mitään isoja koristeita sun muita. Ei mitään kauheita tekstejä niihin aleta kirjoittelemaan. On semmonen, miten sä sanot, yksinkertainen on kaunista. Ja sehän monesti sopiva yksinkertainen, niin sehän saattaa kiinnittää enemmän huomiota kuin joku hirveä rääkkä. Tuo varmaan tuo kirjoitus tuossa niin pysyy installaaveen asti. Sitä on niin monta kertaa kirjoitettu tämä in tänne jäätielle, että kun siinä näkyy
Mikähän se oli se yksi paikka, mistä mä etsin silloin niitä linjapuita paljon, se yksi tie. Niin se oli jotain joulu... Oliko se joulukuun aikaa, kun se oli? Niin se vieläkin tulee tuohon vaihtoehoksi. Kun kirjoittaa in, niin se tulee se siihen vaihtoehoksi sitten. 9 vaihtoehoksi. Joo, niin kato, tänne on alkanut tulla jo. Yksi kämppä on ilmestynyt ja sitten tässä on tämä valaametti, minkä ne äsken ajavat ulos täältä tuolta saarista. Joo, niin tosiaan se vaatehomma, niin teepaita ja jonkunlaisia ja pari kolme ehkä erilaista. Ja ettei ei ole semmoista yhtä samaa, vaan että pystyy valittamaan vähän niin. Tai voipihan siihen laittaa vaikka minkälaisia vaihtoehtoja, niitähän on saatavilla. Mutta painatus on sitten se yhdenlainen aina kaikki, että se ei mene kovin monimutkaiseksi, että se on muutenkin tässä on kiirettä tässä työhommassa. Niin iso jako tuonne, että mä olin semmoisella helpolla. Joo. Ja automies kun on, niin pienillä katteillahan niitä yritetään touhuta. Että eikö se ole vähän niin kuin pelihenki? Kallilla ostetaan ja halavalla myy. Yllättävän hyvänä on säilynyt täällä nämä polantit. Ne on yksinkertaisesti vaan niin polettu kovaksi, että se ei. Ja sopivasti jätetty tuohon tuota polannetta, niin se on vaan polettu niin kovaksi, kun siitä on. Mitähän siitä on ajettu? Määriin. En kyllä ole tuhaa, varmaan joku 8000, 9000 kuutiota. Ja on sitä joku tonni mennyt yli tuosta. Tai on polkenut tätä polannetta. Nämä, onneksi nämä nousut on tässä, niin nämä on etelärinteen puolella, niin se aurinko niitä pitää sulana. Niin, ja se, no sehän nyt on selvä asia, että eteläpuolen mäkki vastaiseen paistaa aina. Sieltähän ne sulla ensimmäisenä lumeen. Kereetän vielä levillä, he käyvät tälle talavelle melkein. Tämä huhtikuulle kahtoa joku viikonloppu, jos lähtisi. Alankaa kelit ja ajot olla vähimmillään. Otto, pitkä viikonloppu. Onko kettä tulossa, jos ottaa semmoisen? Miten se sanoo? Fani tapaamisen. Ei nyt semmoinen. No levireissu. Jokainen hoitaa vaan tietenkin, tai heti sanoo, että jokainen hoitaa tuota oma majoitukseen sinne ja kulkemisen. Mutta niin voi vielä keksiä jotain yhteistä tekemistä. Sillä on vähän niin kuin kaveriporukalla, vaikka tuntemattomia ollaankin, niin miksipä se ei toimi sillä. Ei toimi täältä nyt vähän reilummin eri eläkkeen. Niin semmonen hommeli. Niistä on, kun yrittänyt järjestää jotain reissuja ja varannut mökkiä sun muuta, niin yksi on saanut olla aina.
Niin ei toi alkaa sen kummemmin varailemaan mitään isoja majoituksia. Niin. Se on helpoin, kun jokainen tulee omiin nokkiin, niin jos tulee, sanoo vaan päivämäärä, että milloin on paikalla. Sillä on se onnistu. Tämmönen visio. Onhan se tietenkin kaukana, mutta tuota. Loma on loma. Näytin, että mulla ei kaukana oo. Mitä mulla tulee leviin? 100. Mitä minä osaan sanoa? No karkeasti 120 kolaari. Siitä on 65 ja 75, onko se joku parisataa kilometriä on mulla leville matkaa. Niin tuo alaku tuommoinen vähän huono tuossa, että muutenhan tämä on täällä. Olokastan mä tuosta noita karreita tasaiseksi. Noistahan se lähtee näistä karreista aina sulamman. Niihin paistaa tuota kuumasti aurinko. Siinä on kuten kuvasta näkyy, niin koe-eläin puistoa taas kuunneltu. Joululahja valvoja se teräsmiesklubin tiloissa. Pojat valmisti joululahjoja ja osa, mikä se oli, osa-aikakunnan valtuutettu iso pitkä tenkani. Vai oliko se Olavi Granströmi, kumpaan se siinä. Valmisti lahjoja ja isyystestissä käyneille. Joo, itsekin kuuluu. Täältä ei siihen pahaa jälkeen jää, niin vaikka se ketjut päälle ja telat päällä ajoo sillä koneella täältä. Tämä on niin kuin, ei muuttunut miksikään, siinä on niin kova jääkalla tässä alla. Tämä se on jännä, tämä on mennyt semmoiseksi sosseksi. Tämä ei tämä alakupätkä tästä ole niin kuin ala asettumaan. Se on vähän niin kuin semmoinen lanttopaikka tuossa, niin se täältä valuuttaa tuota vettä tuonne, niin se pysyy tuossa pinnalla tuo vesi, niin se vaan mäskäyttyy tuommoisiksi sohjoksi. Kova jäätikkä siellä on alla kuitenkin, mutta pinta ei asetu. Ei siinä hirveästi. Tässä oli jossain joku. Ainakin tämä mettä tuonne, kuin pitkästi onkaan, niin siinä vissiin on niin ajokoneella vielä ajamista. Tuolla missä minä äidettäisiin tälle letkua vaihon silloin, niin siellä oli se yksi ajokone ajamassa, niin se oli vissiin kuulosti, että se on niinku maanantaina valmis. Ja oliko ne nämä muut sitten huomiseen mennessäkö ne oli valmiita sitten. Heku heiluttaa ja keikuttaa. Siinä ne pyramidi ottaa. Otin tästä keskimmäistä pinosta ihan sen takia, kun tässä on yksi koivupino ja tuolla on yksi koivupino, niin jos tulee kaksi autoa tänne, niin pystyvät yhtä aikaa lastaamaan. Ei se onnistu täältä alkaa tästä kääntöpaikalta ottamaan ja jättää nuo rinnakkain nuo pinot tuohon, niin miten siinä kahdella autolla lastaa. Pitää vähän niitäkin miettiä, että kun useita autoja peräkkään kulukki.
oli mulla ykkönen pää. Oliko siinä tuossa? Ei siinä tässä ollut mitään kivi. Pannaanpa lukko, ristilukko päälle. No. Kauhea kivimetelikki tuossa. Tässä se huomaa tämä. Tämä hydrostaattihomman. Siis verrattuna tuohon toisen mersun laatikkoon, kun se on. On niin saatana pitkä se. Pitkä se ykkösvaihe, niin se ei on, se on niin hankala sillä hiihättä. Minäpä vielä kyselen tuosta päälliköltä, että ennen kuin se alkaa nukkumaan hommille. Meinaako se tulla tänne vaihtamaan? Lauta. No kummin päin nämä tulee kätte. Hansikkaat. Mitäänkö minä laskenut vietereitä alas? Miten kävi tuommoinen moka? Heille tallastasin tuolta muualta kuin penkan päällä, niin jouset oli ylhäällä. Melkoinen remuaja. Oikeastaan se vähän vinossa olla jalka, kun murrusketta on alla. Oi! Kyllä se ei, kyllä se on. Lala. No se oli kyllä aika just. Enemmän kuin just. Katsotaanpa näkyykö sitä tuota mitta. Kauhea kun on karkia pinohtu. Varo tuo irti tuossa tuo. Toi oikein. Tivuppa siitä nyt. Eläkä lähde pyörimään. Eihän on muita on. Voi älytön oli korkki. Koivulla on vielä vaikeampi tuolta ottaa korkeasta pinosta, kun siinä on niin suuri mahdollista sieltä lähtee tuota. Mikä se nyt ajo? Oliko se ajo? Mikä ne ajo tuota jäätä pitkin? Ei
Ei tänne kyllä kukaan ole kirjoittanut tuon tulon. Oliko ne ajovanneuvola? No mitkä ne oli, mitkä oli. Siinä oli justiinsa semmonen kourallinen, että olisi saattanut katastrofi tapahtua, jos olisi vaan nostanut alaksi. Oho! Tämä tuolta, kun törsätti ulkopuolelle. Saadaan vähän alemmasta. Joku on siellä roikkuu taas oksasta vaan. Näyttää sen verran vankasti olevan sille kiinni. Ei muuta kuin kyyti. No, miten siitä ei lähe? 5-6 puhta. Toisinpäin. Oi, elä, lähde pyörimään iso. Näyttä se ei puraa koko pinnan. Pitääkö ne tuolta vielä ottaa, kun nyt näkee tuota... Minä laittaa tuolta. Vähän helpompi ottaa. Mikä siellä oksa? Tuohon se saattaa räpsästä minne vaan, että voin olla toisinpäin tämä on. Tuommoinen yllärijutska oli siinä. Onneksi tuli laitettua no taitopommin valot kuntoon eilen, että tulisi mittaa täältä, kun purkki, ottiko se sieltä sen yhden puun matka. Ei se on, eikö se on tommonen haarika, että ottaa vähemmäksi. Ei vieläkään. Nyt se vissiin pyörähti pois.
Joo, nyt vähän jouvuttaa tätä koivuajia, kun ne tulee nuo trukilla, pitääkö tuolla purkukoneella purkamaan tuossa tehtaalla, kun huutaa vaan tuolla puhelimella, että on kyllä aikaa tulla purkamaan. Jouvuttaa melko paljon. Jos 4 kuormaa ajaa siihen, niin siinä menee tavallaan ainakin 1 kuorman aika pian jo siihen purkuhommaan. Ja menikä ottaa 5 kuormaa, niin pystyisi ajamaan. Ajamaan samassa ajassa, kun nyt purehtaa. Keveen asti. No eikö sen lähde luistamaan tuo oksa tuolta välistä, vaikka kun yrittää ravoutta koor. Pitääkö ne tehdä tuommoinen? Nyt se ainakin lähti. Tulee alaan maahan niin kuin aina normaalisti. Niin kuin oletinkin sen tapahtuu. Laitetaan vaan sieltä heti niitä pois, kun sillä näkyy olevan muitakin. On tuota oksaa me ei ole, jätetään se tuo. Ei oo huono muisti, vaan lyhyt. Mä laitan kun pitäis koko kameraa päähän. Oho. Sillä oli pitkällä yksi pumppu. No niin, se näkyy olevan toisestakin päästä yhtä pitkä. Pannaanpa tuota kärryyn sitten. On niin jumalattoman pitkä. En kehtaa alkaa katkomaan, kun ne tietää, että on niinku kuminaaha yrittää venyttää sitä. Ja kun ei oo ojaa, minkä päälle laittaa. Joo, oli tosiaan se levihomma, niin oli tosiaan tarkoitus lähteä. En muista miten sillä, sillä oli ottaa ihan huippuesiintyjiä oli. Oli niin tota... Oli tarkoitus, että jos ainakin Suvi Teräsniskaa kävisi kuuntelemassa, ei ole tullut koskaan käyttöstä kuuntelemassa, tulee kuunneltua jonkun verran. Kahto, onko siinä muita samalle viikonlopulle sitten esiin? Tämän keväällä aina ruukaa olla niitä. Että on useampi esiintyjä samalle viikonlopulle, kun on. Ihmiset on kevät fiilingeissä.
mä kärtsän omalle riviille. Tyhjää näitä kyllä periaatteessa vaakkaa ennestä tuota. Ei näistä saappaa, edellinen kuorma oli niin kuu, mitä oli 67 tonnia, kun se tuli. Ei hirmu painoja tule. Niin se on tänään, eikö se kevät päivän tasaus 7. Mikä se on? 21. Miten se menee? Tai mitä se? Niin se onko se? Onko se silloin tuota, että se on päivä? Päivä on alkaa olla tuota. Päivävalo on pitempi kuin hämärä. Pimiaa. Miten se? En muista. Sekin on semmoinen asia, että se joka vuosi tulee googletettu, että mikä sillä oli tarkoitus. Sitä ei kuitenkaan siltikään muista. Miten minä tein? Teinkö minä tähän keskelle koloon vaan? Kurkinko minä tuosta päätystä asti? No niin, oliko sieltä koukku jo lähdössä pois? Eli se on vähän taakse. Sen verran oli mutkalla tuo koivun nokka, niin ei se ihan tippunut onneksi. Siellähän oli kunnon känkkänä päätös.
suunnalleen kautta edes tasallaan nousis tuo nippu. Tämä taitaa olla iso iso savoto, tai yleensäkin iso työmaa, mistä on niin ajanut, niin on ajanut eniten koivut. Ei oo monta, sillä alussa havukuituja ajoi muutaman korun, kun ei täällä ollut koivuja, vasta kun näitä alkaa näitä koivuja olla, niin näitä minä oon ajellut. Niin mulle on niin koivut on ollut tässä tällä savotolla, niin en tiedä miksi se on. Miksi näitä tulee ajettua, en minä tiedä. Vaikka nämä on työllä talastata vai minäkään tykkään näitä talastata. Tässä on vähän tuota haastetta, ei ole tuota vaan sitä kyytiin nostelemista. Ottakaa sitä. Niin hyvältä näytti tuo kourallinen, niin se on ihan varma, että sieltä nousee puoli pinnaa sitten matkassa. Mikä siellä on? Onko haara vai mikä siellä? Ja tuo nousee tuolta matkassa. No nyt. Se no, eikö niin on tuolla tuo haarika? Onnistuskaan ne tuommoinen, on kyllä sen näköinen tuolta. Saattais mennäkin tuolla nipun päällä, kun on tuommoinen lörppä tuo oksan. Ei tietä. Pomppa pystyy.
katkea sitten. Tämähän meni nyt hipistelyksi. Missä minä näen, niin tuollahan niitä oli nyt. Että no, aika hyvännäköisiä päälipuita tuonne nipuun päin. Paljon tarvii on vähän kuitenkin. Mennäänkö toiselle puolelle, että on ihan sen näköinen, niin kuin se on yritetty tehdä täyden näköinen kuoro. Jos joku sattuu tuttu olemaan tehtaalla, niin ei tuttu. Katsotaan, siinä se vaan jalaajee. Noin. Kato, on mennyt tuota YouTubeen se kaasikko mulle antaa videoehdotuksena omia videoita. Onnistun, ei nuo niin onnettavaa, kun nää tuolta nyt on suoria. Missä ne oli tässä? Suoria ja huolettomia pannaan tuu pohja. Asettuuhan ne. Kyllä voi nyt tästä tämän törkylä jää ottaa. No, menee nyt poikki. Tää tei jotta. Eikö sä lähet matkaan tuon? Rytöka saatu. Noniin. Ei. Tuo kuorman tuu, että se ei tarvitsisi alkaa tuolta aatorinnalta, kun oli niin pirun korkea tuo pino. No. Mikä siellä on tuolla alla, niin poikittaa.
Koettapaakaan nyt. Törsettää vaikka miten. Ei ole oppinut keskeltä pinnaa lastaamaan, niin ei tiedä kuinka paljon siihen pitää jättää tuu. Ei tarvitse tuota siirtää sitten. Ei ne mitään postikorttikuormia tuukko tästä. Sestoon nakkelee kyyttiin vaan. Nämä saapi vaan pois täältä. Minä en nimittäin tuota pääsiäisen pyhien aikaa ainakaan, niin en varmaan ja yhtään kuormaa, vaikka maksasivat mitä. Se on ihan varma asia, että se tulee joku kysely, että onnistuuko ai? Jaa, mutta eipä se onnistu aijaa, kun nehän muuten kamera pitää, että nuokin on kiinni. Joo. Ei ne koko pääsiäistä ole, mutta ne tärkeimmät päivät pääsiäisestä, niin nehän on kiinni mittakeskukset. Sehän ei mene tuota mitata sisälle kuormia. Mikä se siellä? Otetaanpa uusiksi kiinni siitä. Joko minä sen vaakasin? No ei siinä nyt isoa. Joo, ja virheitä tuu. Pätkä se saattaa tuosta lähteä jonnekin. Thank you.
tömpsäätetään siihen. Ei hakata, vaan tömpsäätetään. Voi perkele, siinä on sotkettu ja noita päätä. Nuo ne pitää laittaa kyllä piiloon nuo. Se on ihan varma asia, että siitä tulee sanominen. Nyt mä nostan ne erikseen tuosta kyytiin. Mä en tiedä, miksi ne on sutanneet noita. Se ei kelepaa sinne kameran mittaan. Toivottavasti mulla ei täällä, minä kyllä yrittänyt kahtoa. Anna ne tuonne keskelle, niin sieltähän ne ei näe. Siellä on lissi. No. Eipä liian ois vailla. Tähän ois kyyti niinku valaamassa. No. Taitaa olla itse asiassa valaamus nyt, kun minä saan nämä tähän tuota. No, yksi se tuo, oliko se joku haarapuu tämä tie? Niinpä tiedän, mikäpä muukkaan se on niin kuin päällä. Sehän on haara. Mene takaisin sinne, mistä tuli. Siinäpä ne on. Ja otetaan mä täältä puolelta. Näkki olevan tuommoinen. No, jäähän on 4 metrin pätkät tuonne. Otetaan tuohon kuitenkin. Nyt se on tämä kuusen oksa täällä haitalla, minkä minä edellisellä kuormalla nostin tänne. Tuolla tehas näkyy suoraan. Suoraan eessäpäin tehtaan valot vilikuttaa. Siellä kyllä nuo piipun valot vilikkuu väläkkyys. Sitten lähdetään kahtomaan, että kuista joutuu tuota harventamaan tuota kuorman kylykkiä. Siihen puotetaan se.
tämähän se jäi mulla tänne nostamaton myöhästä se nyt, kun minä kettingit jo laitan. Oho. Oho, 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 oho. Nyt. Puhukapa nyt, joo. Katsotaan, mitä tänne tuli. No. En ole ainakaan tällä puolella niin hirveen isoja keppejä törö. Entä tällä puolella? Ei oo tälläkään puolella. Otetaan tuolta tuon pätkä pois. Vähän joka suunnasta valoja loistaa silmiin, niin okei. Näin. Eihän täällä ole semmosia, jotka saattais tippua kyytistä. Tuo pitää tuon kulumaan laittaa, miksi se on pimentynyt tuo. Taasen tuo työvalo. Laitella. No, täällähän on. Keppiä ja karakka. Mitenkä se on? Ei. Anna vaan jo kokeet sulle tuon. Onko niin, minähän äsken löysäsin. Siksi en näitä laita. Laitatko tuota jousia lähellä, että mä nousemaan ylös, kun tuota... Ei tiedä, onko tuolla toisella puolella tuo kettinkin oikein, että onko se... Että eihän se ole se ketjupuikkari yli tai mitään. Siksi en noita niinku... nostorista tullessa laita päälle ensimmäistä kiinni. No joo. Otin uuden tuo maalipullon matkaan, meni. Entinen loppu. Sitten tuolla oli työkalulaatikossa mitä oli, ne oli. Yes.
tai kylmiä, niin ne ei tota... Eivät ruutanneet mitään. Nää hallilta otin sitten tuore. Tämä kirjoittaa tuon leivonvikun. Noin. Jäällä on aikaa taas tehdä sitten kuorman lähetys. Leikalalla rasahtelee kiriste. On se luojan kiitos, että ei ole Manuelin liinakiristi. Ne on ennen rantaa jo, niin kaikki löysä. Semmosta nyt tähän vauhtiin. Alkaa jo kurkkua ennen kuivamaan tämä puhuminen. Laitan tämä kalusto paussille ja latinki. Annetaan pollelle kauroja vähän. Justiin se oli auto. Auto lähdössä saaresta tulemaan, niin tota... Käytetään tota... Se aika, mitä joutuis oottelemaan tuolla... Jossain, niin tota tankkaa. Mä vähän kiillottelemassa tota... Töi valoi. Tuo on vähän piilossa tuolla. On sen verran synkkä. Jäähän mä alkaa vetämään tätä asfalttia. Kirkastuu melko huomattavasti. Saa pitää tuota puhistettua tuolta, kun mutkilla tämä kärry. Mukavampi, se on tuolla saaressa pirun niin mustaa se. Mustia ne polut, ettei heillä näe mitään. Hyi! Joo. Oliko tällä sandaa ollenkaan? Tuota. No ei sillä paljon ole. Sen verran, että liikkeelle päässä. Toisella puolella oli vähän enemmän kuin minä tuossa. Tehtaalla muistin kahtoa äsken. Melko lailla se on sulannut tuosta. Kopin vierestä tuo lumi. Tämä se on jännä koppi, kun se on tehty tuota... Tuolle pumppu. Onko siellä nämä tietokoneet tälle tankkisysteemille, niin miksi tähän on laitettu ovi silmä tähän koppiin? Hassuuko tuolla joku? Mä viime viikolla, kun minä laitan Facebookiin siitä, että hassuuko täällä joku oikein? Mikäällä on muuten vepaastossa bensatila varttitankki. Sehän ei näillä kellellä niin syö paljon mitään.
hyvin on öljytyn näköinen. Riipuu, kun se pärskähti se letku. Letku edellisenä yönä. Annan mä vielä uretaania siihen, kun se tuota polttoaineen kanssa olisi pärjännyt vaikka aamuun asti. Laitanpa tuo, kun sitä ei kuitenkaan muista tuolla autossa sitä. Joo, pannanpa tuo. Koodi pimento. Toivottavasti se pellaa tuon ureen siitä. Se ei oo tälle talvelle niin hirveän pitkiä aikoja pelannut, kun se on kuntoon laadi. Niinpä tiety. Hakataanpa juorureikä puhtaaksi siitä. Kato, heti alako pellua. Se tuo urea, kun se paattuu, niin se menee se... Sehän on tämmöstä valakosta kanahkaa tämä. Se menee siihen pikkureikään, mikä on siinä putken yläreunassa. Tämän putken yläreunassa se juorureikä, mikä katkaisee tuon pumppauksen, kun tulee tähän. Se paatuu umpeen, kopsauttaa vähän tuohon pangolla, että on sitä. Alkaa pelittelee. Saa nähdä paljonko mennä. Melko tyhjä oli. Jos puotella piru melkein tuosta. Joo, pitää puotella jossain vaiheessa, kunhan tuota. Aikaa pystyyhän se sulla aina tuossa rungon päälle. Parkit kun on käynnissä me. Saataisko siihen tasaa lukee? Meni se vähän yli 56 litraa, mä en muistakaan milloin näin vähän kun on mennyt urea jutska. Huomenna, kehtaisko tuota huomenna pesaa sitten? On sen verran. Se on 21 päivä. Oho, ja se olikin päällä tämä kynä. Kilometrejä meillä on 55 413 ja 301 plus... Kerkeekö kohtu? En kerkeä. Oliko se 56? Sitten kuormauskirjahan se pitää kans. Olisiko tuo niin hyvä tuuri, että se olisi tullut tähän? Tabletille. Katsotaan. Äskettäin lataasin niin pitkään, että lattaakaa se taas. Ei hakenut sitä numeroa. Lossa. 1192 on alaku ja mikä se on se loppu? Eikö se on täällä se loppu? Se on 9727. Noin.
Sepä lähti tuota pitti avaruutta. Tankin korkki se ei karkkaa, kun se on vaijerissa kiinni. Tuo se ei oo tuo. Tuo. Kusitankin korkki, niin ei. Joku horja on siihen vissiin lanssi. Lanssin perijä tuo. Katsotaan, tähän tulee joku henkilövaunu vasta. Semmonen, eikä se pitää lähteä taas kokeilemaan, se osasko niitä vielä koivuja lastata, että unohtuu kun ne tuossa tehtaalla käy niin aikana. Mikä on siellä kilissä? Onko se ratasketti? Oliko tässä semmoista leveämpää kohtaa, niin se on. Tässähän on sen verran leveä. Sopii vielä joku hurja ohi, jos kerkeä vaan tulla tuolla. Käymäpä äkkiä tsiigaamassa. No täällähän se on kilikilikattaja, kalakattaja, missä täällä on toinen pääty. Tuossa. Pannaan tuon. Nyt ei enää kilikattaja kalakata. Ei se mitään haittaa, mutta tuota. Tai siis haittaa, kun se kilikattaa. Ärsyttää se kilin. Mutta se ei säree kuitenkaan mitään, kun se on vaan. Kettingin pää tuota pikkusen kiillottu ja tulee vähän armuja siihen. Se selviää sillä, kun on tässä yhdellä puolella vaan nuo kettingit tuolla. Siksi minä tuossa kaiteen välissä käänsin oikealle rattia. Se kallistaa autoa, niin se. Nähän nousee silloin maasta irti nuo kettingit, se tietää, että se on rengaskettingi. Rataasketingi. No nyt sinne. Saareen.